Täällä on Artsmaster 5, tänään ollaan uuden esittelyvideon parissa pitkästä aikaa, eli esitellään tämmönen rahapussi, uusi rahapussi. Tää on niinku, mä voin näyttää vaikka, tuossa kun mä kuvaan takakameralla tuon seuraavan klipin, niin siinä paremmin kuin siinä näkee, on sitä oikea päin. Eli tässä on tää rahapussi, tää on niinku Ericsson Oy. Yrityksen tekemä Design from Finland, eli suunniteltu Suomessa nahkatavaraa vuodesta 1891, eli joka aika pitkään tehnyt tämmösiä tää nahkatavaraa, toi A. Ericsson Oy. Ja aitoa nahkaa, Harry Black. Tää maksoi melkein 30 tuolla Tiirien Prismassa. Mä just tulin sieltä. Tuossa lukee RFID proof, eli kukaan ei voi niin kuin etäkopioida mitään kortteja, mitä sulla on täällä korttitaskuissa esimerkiksi. Täällä on niin kuin perus tämmössä, siis niin kuin täällä lukee Harry Black. Tekee muuta siellä lukee. On niinku tämmöstä. Tässä lukee A. Ericsson since 1211. Tuossa on sen nettisivusta. Mä voin linkata sen tonne tämän videon kuvaukseen, jos haluat käydä tsekkaamassa sen, mitä sieltä löytyy. Tässä on tää viivakoodi. Ja tälleen. Sitten täällä on tämmönen. Joo, täällä on niinku tämmöstä tilaa näköjään. Tuossa on toi, tuohon, niin mä saan sen irrotettua. Pysy pystyssä. Herran aikaa vaikeuttaa. Mitä vaikka saa? Noi, lähtihän se irti, ei ollut se vaikeampaa. Tää vielä pois. Tässä lukee RFID proof. Tämä tuote estää korttien laittoman skannauksen. Tää lukee sitten lisätietoa, että postkaa tässä kohtaa videota, jos haluatte tietää, että mitä tässä lukee. Eli useimmat kortit sisältävät nykyisin RFID Radio Frequency Identification Sirun, joka sisältää henkilökohtaisia tietoja. Valitettavasti niiden varastaminen on mahdollista muutamassa sekunnissa laukun tai taskun läpi skannerilla. Tämä Ericsson nahkalompakko sisältää suojakaavon, joka estää laittoman skannauksen lompakon ollessa kiinni. Tämä nahkalompakko ei pelkästään näytä hyvältä ja suojaa laittomalta skannaukselta. Lompakko on lisäksi valmistettu parhaista saatavilla olevista materiaaleista. Tuotteen nahassa mahdollisesti näkyvät vivahteet ovat osa nahan alkuperää ja tekevät juuri tässä tuotteessa yksilöllisen RFID proof turvalompakko. Joo. Semmoista tietoa. Tuossa olisi vielä merkittynä se RFID proof. Ja täällä on kaikenlaisia pohveja täällä, nää voi ottaa pois. Täällä on sitten ihan perus seteleillä ja noin eteisellä ja noin kuiteilla paikka, jos ruvaa täällä säilyttää niitä. Sitten täällä on tämmönen sarantasku. Tässäkin. Täällä on tämmösiä taskuja ihan perus. Joo. Eikä mulla muuta. Kiitos kun olette katsonut sitä videon. Muistakaa käydä tilaamassa mun kanava, kun siellä on neestävissä tilaajaa tällä hetkellä. Ja jos suurin osa ei ole teistä eikä tilaamassa mun kanavaa, niin pistäkää se tilaukseen ehdottomasti ilmoituskellon kanssa. Eli ilmoituskellot, kun voitte valitsit kaikki, niin sitten saatte aina kaikissa videoista ilmoituksessa, kun tulee uusi video, kuten tiedätkin.
jo monen videon takata homma. Ja tota noin. Muistakaa tosiaan käydä pistämässä. Niin joo, siinä mun YouTube-kanan esittelyvideossa sitten löytyy kaikki, melkein kaikki tiedot mun YouTube-kanan esittely YouTube-kanavasta läpikotaisiin ja Discord-servusta, että jos sitten on vielä kerran katsomaan sitä, niin tässä näkyy se kuva siitä ja sitten voi jättää sen linkata sen tämän videon kuvaukseen tuonne alas. Ja tota noin, niin pistäkää tällä videolla tosiaankin tykkäys, pistäkää kommenttiboksiin, kommentti, jos tulee kysyttävää tähän videoon liittyen. Ja muuten GameStop-videossa tulossa videokin tämän videon jälkeen YouTubeen. Mä aloitan sitten kuvaamaan tämän videon jälkeen, kun mä saan tämän kuvattua tästä näin, niin sitten rupean kuvaamaan seuraava GameStopin päivitettyä versiota. Ja tässä on niinku tää hiiri kokonaisuudessa, mitä näyttää näkemästä, eli minkälaista RGB-valot siinä on, Razerin hiiri. Ja tuutte näkemään viivakoodin lukija, joka on täällä ylhäällä. Ja ei kai mulla muuta. Kiitos kun olette katsomassa ja se olisi ensi video. Moro!